Mä sytytetään. Näin. Onko sitä? Mihin on noussut tohon storaakelle? Going solo! Tää heti aina muistella, että on niin nopea tuo armeen siinä. Joo. Koska mä oisin ollut menetetty tapaus. 2 tiimiä. Oli vielä leipeä tekemisissä. Pistin 2 metalliksi. Mä oon sillä vähän pikkasen enemmän porukkaa. Kolme jätkää oli tossa. Pikkasen oli porukka. Hyvä. Yksi jää niistä. Siinä on vielä 2 alla. Kattoo sua. Ovi. Mutta mikä tähtää? Naatit on tässä OP. Miten se tuli takkaa? 2. Joo, ei hirveästi saa. No, makia. Tää kauan sitten saas. Niin nostohousut ja vaikka. Älä Ei yksi. että on nälkä. Eikä kuole. No. Savi hiuin. Ei oo. Kuulunut ei jää. Täällä on 2 vihua. Tänne asti. On tässä kasalla. Noniin. Mä kukkasin sen. Ai. Tuossa talous oli yksi. Miksi ne on liivaat? Lovi! Back. Näin. Pihulta saa mikä ensin. No siinähän on panoslous. Mä voittais nipun kehityksiä. Siinä se on. Puska. Nyt Näin. puukko. Squadit. Noniin. Tuolla on uusi tiimi.
Ai oranssilla. No niin. Varmaan. Jäi! Lovi. Luttoko, miten tuossa oli yli viihuuta putken päällä? Tuossa. Yksi on lovi katolla, yksi HP. Miksi tää kiipiä? Tää putkepeläjä. Tätä naattiin. Näin. Niin. Saman tien nostohousut ja lääkki. Vihu alhaalla, onko alhaalla? Jep. Totta meni. Jäikö? Mä menen No, Lovi! nostaa. Jäi. Mä menen nostaa. Nostakaa Haluaisit äkkiä, ne kerkette nostaa. Helikopteri! Käykää nostaa, ne kerkette nostaa. Nekää nostaa, ne kerkette nostaa. Hyppäs. Tuolla Redeploy point over there. Okka laittaa sun pyssy. No niin, ja kuoli siihen. Ei mihin? oo todellista. Siihen suplu alle. Ei oo totta. Siitä Okka ottaa meikä. Tuttua juttua. Okka pelli aina meikä tapot ja luutit. Saanko nää nostettua? Ei haittaa, mä vaan se jukurttia niin. Tuo artillerista räkki ihan OP. Lukitsitko vastauksen? Joo. Väärä vastaus. Kahvijukurttia. Mitä hiin? Mä tykkään vaan Hyvä banaanit. joku. Tännekin se joku. Semmosia Joo, ihan pieniä. joo, banaani- Kaurahiutaleet. Tuolla. Banaanijukurttia ja kaurahiutaleita. Target RV point. Woo! Joskus pikkusen laitoin niin paljon kaurahiutaleita, että Vihuja. en pystynyt melkein syömään, niin sitä oli pakko syödä. Mulla on ollut kammo siihen. Mullakin jäi sen jälkeen kammo. Joo, siinä on. En tuu auttamaan. Yllällä Mä kaksi lisää. Tää botteja ne on. 2 ääntä. Pisti arttaakin, hyvä. Takana. Ja siinä on kuu kämpperi. Seisoo siinä surkelassa nipulla, revvaa tuossa meikä ruumilla. Voitko ja nyt vielä otetaan tosta jullumusta. Sillä alhaalla ollen lissä. Siellä just mihin meni. Siinä naamaisa. En mä näe sitä. Vielä julmustia iso vatti. Siinä naamaisa oli. Siinä. Ei nähnyt. Oli Tosis. koko ajan siinä. Ei niinkö Mitä? nähnyt yhtä. No missä? Tuolla ei ihmekään tuolla tsekkaa tuo skini. Semmosta se on. Hyi. Olet vaikka tappaa. Vielä on torneja. Joo, Eskalla on pikkusen hyvät pyssit. Miten on kehittynyt? Onko pinkki paras? En ainakaan löytänyt yhtään parempaa vielä. Onko kultaisia? Mitä ei? Kultaisia En on. ikinä nähnyt. Ihan kultasat nipulla on. Okei. Miten nää alle ne nipun päivitykset toimii? Tuleeko ne itsestään? Tää Inmin kautta käydä laittaa. Aa. Eli vaihtuuko sillä aina väri sitten? Joo. Aa, tuo on crazy. tommonen. Vähän on Kajappi crazy. uut. Esko löytää aina tämän sinko, millä voi hoitaa tätä paljon. Joo, Tää on aina pikkusen mulla OP. Invise. Vähän on crazy, man. Siis tää on Mä mulla friend. Invise tällä. Jaa. Tässä on ihan siistejä juttuja. Tuo ja sitten se grenade launcheri ammut, niin sitten se vähän päästä räjähtää semmonen nuoli. Mä tein äsken 4 leipää ja sitten söin 3 ja unohdin syöttää yhden ja sitten mä että voi rutto jäi vielä nälkään. Tulipa ihana löytää tästä näytön alta vielä. Ai et, mikä jackpot. Mitä löysit? Leipä. Mitä ruusia tuossa? Kerropa alle täyttä. leipä. Mä sen 3 ruusia päätin. Pikkulimäistä Annas mä jalan. oivariini. Ja sitten jalopeno, eikö habanero tippoja. Että. Ai et. Vieläkö teistä kaikki jatkaa? Just vasta aloitettu. Vai kaikki? Siinä oli punaista pyssyä.
eli kultaista aloittaa. Ja... Revive. Kerkeekö? Just kerkeä. Kerkiek. Kerkien. Mitä mulla kävi? Mä läsin pihaan. Joo. Mä konakkas sen. Teiltä tullut aseet. Mitä ruttu? Aha. Ja se ei tullut kato tähän näköjään. Joo, ei se aina tuukka. Tänne Jos ei tippuu maa- joku. Vihujen tankki tuolla Hyvä hakee. kartassa näkyy. Läpä rupeaa ääri äiskyttää. Täällä on 2 tankkia. Eikö anti-vehiklikin arvaa? Ottakaa se antivehiklikin Ari ja ammutaan tuo tankki. Me hävitään muuten tää matsi. Täällä on 2 vihua. Get to that RV point. Move. Ainakin. Mä sytytän tää. Jäi. Hei, se pitäis ottaa se tankki. Esko, korjaa sitä. Mä otan sen. Mitä? Ei sitä miksi pysty. Joo, ei näköjään voi ottaa. Voi kuhisekaan se etenkin. Mä räjäytin. En mä tiedä, onko se sen takia, että pysty. Tää ehkä sitä voisi korjata. Tuolla on. Osuttu pari kertaa. Tuollakin on. Tää on ihan täynnä Let's pro. rally on that RV point. Yksi jäi. Hyvä. Mä tarvitsin sipua. Tässä olisi nipu. Siinä. Jäi. Miten se... Se meni nokki. Vasemmallakin just niin porukka. Oi että, mua ammutaan mä luin. Omega osuu joka ikisen panokseen. Hyvä. Otetaan 1 poli aluksi. Mullakin on nyt RPG. Lähdetään alueelle päin. Eikä oli riis. No, Ja mä puskin tänne antitankille. Puskee sua vihut. osuttu siihen. Tuossa on veijä. Yksi jäi. Toinen lovi. Pusketaan. Yksi jäi. Help. Siinä on vielä toinen makku. Hyvä. Fire. Taking fire. Puskee. Ja vihua suoraan nuppiin taas tuolla. Eikä on niin uskomaton hyvä ampuu tuolla singolla oikeesti seinien Mulla on taakse. punainen sipu. Mitä tois paras? Pistä pingi. Jäi. Hyvä. Eikö meikä just tokko... Siis sitä jätkää ammuu singolla ton muurin taakse. Vähän tällä ihana. Tää on niin käsittämätön tämä singo. Tuolla on tuolla ikkuna, 120 tuolla. ikkuna. Onko samuja? Tuonne jäi. Mistä? Veipä tää pusk. Tuolta. Mulla ei oo peltejä. Ollaan vähän jumissa tässä aukiolla. On ne vielä siinä pakuilla. Tuossa on peltejä 2. Esko. Yhtään tappaa sen matsin. Erikoista. Tuolla on vihu. Ja talossakin on ja autossa.
Varmasti makkalla toivossa. Paavo. No niin, huomisen paikassa taas sitten. Tai juosta tähän Valdenloon. Jetta. Ja yksi HP. Jäi se. Hyvä. Pusketa. Joo, pusketaan porukolla trade. Lobi. 60 te. Jäi. Hyvä. Siellä on vielä toinen heti vieressä. Lovi. 210. 4 tiimiä. Yksi ei. Mulle peltää. Yksi jäljellä vissiin. Eikä niin testo tuolla singolla. Se on tuossa yläkerrassa ammu sitä suoraan nuppaa. Rutto koko talolta horruttuu. Missä tänään pitää juosta? Ottaa Arstrakin siihen. Osuttu tonne. Tuolla lovi. Yksi ei. Se talolla tämä on yksi. Pysty revata. Mä oon yksi HP. Monta niitä on jäljellä, ei näe pelaajamääriä. 2 tiimiä. Mä en näe pelaajamääriä. Onko peltejä? Mulla on Iris kaikki. Piste. Mitä? Joku oli siinä lähellä vissiin. Joo, siinä portaissa oli. Meikällä on 18 killiä. Se oli siinä ylhäällä vieläkin. Makkaa siinä portaissa. Siinä portaissa! Ei moti. Mä unohdin sanoa, että se oli siinä portaissa kuitenkin. Oli hyvä matsi kuitenkin. Mä en tiedä miten se kuoli, jokko se... Tulkaa aulaa sieltä, kun mä oon täällä aulassa.